Minulla on suuri kunnia mennä ensimmäistä kertaa Mississippiin vuonna 2005. Haluaisin tietenkin mennä siihen kuuluisaan tienristeykseen, jossa kerrotaan Robert Johnsonin myyneen sielunsa itse paholaiselle. Joten sinne minä menin Clarksdaleen ja polvistuin. Kuten ehkä Robert oli tehnyt joskus melkein 100 vuotta sitten. Ja mulla oli oikeesti aika paska ennen sitä reissua. Mutta mä tapasin erään miehen siellä tienristeyksessä. Thank you.
Kiitoksia!